Ja sitten osuu. Se oli ihan väistämätöntä. Sieltä tuli Pastor Maldonado. Samalla kun Andy Schubert ja Carl Sandholm käyvät tuolla kärjessä kovaa taistelua. Pastor Maldonado tulee siihen Di Grassin perään kiinni ja peli on sitä myöten selvä. Di Grassi on ulkona kilpailusta. Näin vaihtuu 3. paikka. Ja nyt katsotaan, mitä siinä tapahtuu. Sieltä tulee Pastor Maldonado, on vielä hyvinkin kaukana ja jättää jarrutuksen kyllä todella myöhäiseksi. Se oli Pastor Maldonadolta täysin ajattelematon tilanne. Ei tuossa tavallaan ollut järjen häivääkään. Ja noin nopeasti se sitten käy ja Pastor Maldonadon oma kisa myöskin pilalla. Sieltä suoraan perään. Siinä ei oikeastaan ole mitään selittämistä. Maldonado yrittää vielä jatkaa kisaa, mutta etusiivet ovat kappaleina, niin ei tosta hommasta mitään tule. Sen